Mikä pössis? Mikä tässä? Muistan kun äijä heitti niitä kuperneikkoja silleen. Jääpä mee. Wow, that was fast. No niin. Leffa done. Mikä meno? Vähän aika hyvä oli. Mites Nuutti? Parempi kuin 7. Parempi kuin 7? Ite kans oli sitä mieltä, että aika hyvä. Hyvä setti. Case closed. Ja tänään K-Marketissa. Tänään K-Marketissa. Ostosreissu. Safkaa. Mitä löytyy? Mitäs väägi? Heittelee terveisiä. No. Pizza. Tuliko nyt ostettua liikaa? Ei. Ei. Koskaan ei ole liikaa tavallaan. Ei koskaan ei ole liikaa. Ei ikinä. Se on totta. Mitäs tää? Kokki show, hä? Mitä äijä tekee? Joka kerta me vaadittava ennen showta on äijä kokki show. Tänään pizza. Saat se Mika tehdä jotain tolle? Ei pizzaa, niin kuin aikaisemmin näin. Joo. Pizzaa tuloa, hä? Vähän reeniä vielä ennen showta, hä? Hä? Jolla voisin. Paperia ja liimaa ja kynä, ole hyvä! Kiitos! Viis vai sit kuuluu aina välillä. Oho. Ootsä valmis? Huomiseen? Aina. Mitä siihen on? Kato kaikkeen. Et näette, hä? Se on arkat dumb päivältä, hä? Yep. Form a show. Showtime. Day 2. Huomenta. Huomenta. Täällä hankitaan jo kulmia. Häh? Mitä tänään on? Tänään show. Show. Mitä sä niinku teet? Aina timelapse kulmaa. Behind the scenes kamaa. Sitten kuitenkin. Oli asia. Katsotaan sun melodiakunta. Joo. Lähdin vaikka kuvaa. Päkkärin tunnelmiin, hä? 834 hälyä. Kassu hakee sponsoria. Joo. Näkyy. Repping. Mainostaa, hä? Hä? Tällä, tällä. Ai niin, mulla on vielä toisin kenkäviä. Päkkäri! Päkkäri! Vähän pinkkii! Saa, dude! Sieltä vähän aikkii esiin. Nike jalka. Esiintymiswagi. Vähän ajattelut Nike. Hyvää päivää. No hyvää päivää. Hyvää illaista. Nyt turpa kiinni.
No niin, nyt vähän. Tappakaa toisenne, please. Vähän osuma. No tehdään, mikä rotsi? Repping. Juuso swaggi, hä? Koht mennään, hä? Puli. Tästä tulee kova setti. Päkkäri! Veli! Se oli siinä. Miten meni? Loistavaa. Se oli siinä. Jäämme rokkaa, hä? Juhla ohi, ei!